Seuraavaksi siirrämme tämän olion. Valitsen tämän oikea klikkauksella ja seuraavaksi painan G-näppäintä, jolloin grab-siirtäminen on aktivoitu. Näen paikannuspisteet vasemmalla alhaalla ja näiden avulla voin karkeasti löytää sen oikean kohdan. Jos haluan tarkemman kohdan, voin rajata siirron yhteen akseliin kerrallaan ja aloitan vaikka Y-akselilla. Eli painan näppäintä Y ja tämän jälkeen siirto on lukittu juuri tähän kohtaan. Jos tässä kohtaa painan esimerkiksi 2, tämä olio siirtyy 2 yksikköä. Ja varmistan tämän siirron Enterillä. Tästä voin vielä tehdä hienosäätöjä ja muokkaan sitä hiukan. Jos haluan siirtää tässä esimerkiksi X-akselissa, mitään ei tapahdu, koska tässä siirtäminen on rajattu Y-akseliin. Valitsen myöskin X-akselin ja tällöin voin siirtää myös X-koordinaatissa.